Teen muutaman noston siitä, että mitä tuolla kunnissa ehkä laadun, saavutettavuuden ja saatavuuden näkökulmasta sitten tällä hetkellä tapahtuu, niin käytän tässä meidän vertaisarviointihankkeen aineistoa, joka on kerätty 4 alueelta. Ja sillä tavalla aika rennosti, että en mene nyt tuohon arviointiin, että siitä pitäisi tulla raportti tämän vuoden puolella, josta voi lukea sitten lisää siitä, mitä siinä itse arvioinnissa mitä me siinä löydettiin ja toimittiin. Ehkä haluan vielä tähän väliin sanoa, että olen 3 vuoden aikana tavannut hurjan määrän kuntatyöntekijöitä ja johtajia ja hanketyöntekijöitä, ja yhteistyö on ollut ihan mielettömän mukavaa, joten lämmin kiitos koko siitä työstä. Mä tarkastelen nyt sitä koko palvelujärjestelmää, jos ajatellaan, että kunnat vastaa sitten siellä paikallistasolla tuosta alueellisesta rahapeliongelmien ehkäisystä ja hoidosta nyt laki ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä erityisesti kiinnitti tämän rahapelihaittojen ehkäisyn osaksi tätä ehkäisevää päihdetyötä. Ja tokikin asiakkaan ja kuntalaisen näkökulmasta niin rahapeliongelmat eletään todeksi paikallisessa todellisuudessa, että vaikka pelaaminen on alueesta hiukan irronnut ja meillä on sellaisia hoitopalveluja, jotka ovat alueesta irronnut, mutta arki on kuitenkin ihmisillä siellä. Ensin joitakin havaintoja tuosta laadusta. Ja ensimmäinen tietysti, kun laadusta puhutaan, niin on tuo henkilöstön osaamisen kysymys. Ja tässä on nyt viitattu siihen Helenan puheenvuorossa ja tietysti Tuula-Leena on tehnyt pitkän työn sen osaamisen kehittämiseksi. Ja tuo otsikko ei tässä ehkä, on teille ehkä triviaa, tuo osaaminen vaihtelee, sen olisi voinut päätellä, mutta että tuossa aineistossa niin näyttäisi siltä, että se osaaminen jollakin tavalla niin kuin avautuu 2 ulottuvuuden kautta. Toisaalta mä oon nyt nimennyt tuon myötätunnoksi. Helenalla oli joku hirveän hyvä siihen omassa. Nyt en muista, mikä se oli, mutta se voisi olla, puhutaan kohtaamisesta tai asenteet on yksi sana. Mutta jollakin tavalla paikallisella tasolla, kun rahapelaaminen ja siihen liittyvä ehkäisy ja hoito ei ole irrallinen siitä muusta työstä, siellä tehdään 100 muutakin asiaa, niin näyttäisi siltä, että varsinkin jos se on henkilöstön omassa harkinnassa, niin se, miten tunnetasolla on ymmärretty se kärsimys, mikä rahapeliongelmasta aiheutuu, niin se on yksi tekijä, joka ikään kuin laittaa työntekijän seulomaan tai ottamaan puheeksi tai ohjaamaan hoitoon tai hankkimaan sitä koulutusta. Mutta se ei yksin riitä, varsinkin näissä asiakaskokemuksissa ja asiakashaastatteluissa monella on se kokemus, että on saanut hyvin paljon semmoista emotionaalista tukea. Että on tavallaan ikään kuin ymmärretty, että on paha tilanne, mutta sitten sitä itse pelaamisen problematiikkaa tai siihen liittyviä kysymyksiä tai palveluja tai miten se prosessi voisi viedä eteenpäin, niin siitä on ollut hyvin vähän tietoa. Tässä arvioinnissa tuo myötätuntoa, vähän tietoa ja taitoa tietenkin korostuu. He ovat varmaan motivoituneimpia vastaamaan tai osallistumaan, jotka näkevät, että pitäisi tehdä enemmän. Suurimmassa osastossa Webropoli-aineistossa henkilöstön, mitä he toivoivat, ne oli se, että saisi työkaluja, että voisi auttaa näitä ihmisiä paremmin. Todella paljon kuntasektorilla on sitten näitä myös, joilla on myötätuntoa ja tietoa ja taitoa. Ja varmasti meidän verkkokurssit on yksi selittävä tekijä. Oma, ei tähän aineistoon liittyvä, mutta oma havaintoni tästä kehittämistyöstä on se, että alueet, joissa ehkäisevän työn rakenteet on kunnossa, ja sitten alueet, joissa on ollut onnistuneita rahapelaamiseen liittyviä kehittämishankkeita, niin siellä on tätä pääomaa, siellä on enemmän niitä avaintoimijoita, joilla on tämä myötätunto, tieto ja taito. Omassa työssäni, kun me tätä kehittämistä viedään aika lailla sieltä niin kuin käytännön toimijoiden tarpeista, niin mä tietysti tapaan paljon näitä ihmisiä, koska he ovat halukkaita tekemään enemmän. Näitä löytyy terapeuteista todella paljon, koska he kohtaa sitä äärimmäistä kärsimystä. He ovat itse jopa rakentaneet omia hoitokuvioita ja katsoneet, mitkä toimii. Mutta sitten sen palvelujärjestelmän kehittämisen näkökulmasta kysymys jollakin tavalla menee tuonne, että vähän myötätuntoa, vähän tietoa ja taitoa, vähän myötätuntoa, tietoa ja taitoa. Tuolla vasemmalla he ei välttämättä koskaan kohtaa sellaisissakin palveluissa, missä me tiedämme, että rahapelaamiseen liittyviä kysymyksiä kohdataan, niin he eivät niitä kohtaa, koska he ei osaa sitä
havainnoida tai ottaa puheeksi, eikä heillä kauheasti ole, he näe sitä edes niin kuin ongelmana tai sellaisena asiana, mihin tarttua. Tuo vähän myötätuntoa, tietoa ja taitoa ehkä viittaa siihen työntekijäporukkaan, joka kohtaa näitä työssään, ne tulee ikään kuin silmille, mutta on jollakin tavalla kyynistynyt tai kovin paljon vastuuttaa asiakasta itseänsä tai näkee sen hänen henkilökohtaisena ongelmanaan. Ja se kysymys kuuluu, että tavoitammeko me tätä väkeä koulutuksella vai onko se enemmän sitten johtamisen haaste. Tässä koulutuksella ja työpajoille tilaus, ja me ollaan järjestetty kymmeniä ja kymmeniä alueellisia seminaareja ja tilaisuuksia, ja itse mietin näitä meidän koulutuksiakin, siis näitä alueellisia seminaareja, että me pystymme näitä tietoja ja taitoja viemään, mutta mikä on se myötätunnon kohta, että miten herätämme sitä. Ja yksi tapa tietysti meillä on ollut, joka on tuntunut toimivalta, on se, että on koulutettu yhdessä kokemusasiantuntijan kanssa, josta se ihminen tulee tavallaan ihmisenä eläväksi. Mutta tuossa tämä on varmaan sitten haastatteluista yhden johtajan kommentti vähän minullekin, että kun innokkaana, että ei se ole, tämä on aina, että ei asiat jalkaudu sillä lailla, että ihmisille pidetään semmoinen mainos, että tämä olisi hyvä juttu, vaan se annetaan tehtäväksi ja esimies valvoo, että se tapahtuu. Toisaalta sitten henkilöstön kommentti, että no mitäs ne johto ajattelee, että jos ne pitää tätä tärkeänä, niin kyllä se sitten valuu tänne tavallaan alaskin. No miltä se sitten meidän tämän arvioinnin näkökulmasta se johtamisen laatu näytti? Sieltä löytyy tavallaan 4 tällaista suhtautumistapaa. Ajattelen niin, että johtaja varmasti hänellä voi olla eri teemoihin erilaisia suhtautumisia, mutta nyt tässä tarkasteltiin ikään kuin sitä johtamista niin kuin yleisesti. Tuo etäännytetty vastuu, hoidetaan ikään kuin isompia asioita. Ei olla niinkään kiinnostuneita, mitä siellä, niin kuin siellä kohtaamispinnassa tapahtuu. Ajatellaan, että työntekijät tekee sen itse. Esimerkiksi johdetaan budjettia, että meillä on tässä nyt vaan niin kuin nämä raha-asiat. Ja toisaalta ei nähdä ehkä rahapelaamista edes sellaisena ongelmana, mitä soteen tai kenenkään muun pitäisi nyt varsinaisesti ruveta hoitamaan. Vähän että ei kuulu meille, että sinällään jonkun muun tontilla. No epäselvä vastuu. Tiedetään kyllä, että tämä olisi niin kuin jokuhan tästä vastaan, mutta ei ehkä sitten tiedetä, että kenen vastuulla se on. Silloin kun järjestäminen, ja siis kunta on vastuussa, mutta hän tekee järjestämissopimuksen ja ehkä tuottaja on vielä joku kolmas, niin silloin on mahdollista, että ikään kuin se vastuu, kukaan ei oikein tiedä, että kuka tätä ehkäisystä hoitoon ja rahapelaamiseen liittyvää kysymystä johtaa. No keskitetty vastuu, yksittäinen kokonaisuus kuuluu jollekin. Ja tämä on ihan toimiva ratkaisu silloin, kun siellä alueella ja kunnassa on. Esimerkiksi se voi olla psykososiaalisten palvelujen johtaja, päihdetyön johtaja, hyvinvointipalvelujen johtaja, jolla on aika suuri henkilökohtainen mandaatti siinä alueella toimia. Ja hän käyttää mielenterveys- ja päihdesuunnitelmaa työvälineenä, jolla hän saa koko sen palvelujärjestelmän ikään kuin johdettavaksensa. Ja nähdään tavallaan horisontaalisena se vastuu. Niin se toimii, on tavannut monia näitä, jotka pyörittää aika isojakin kuvioita koko organisaation ikään kuin sisällä ja horisontaalisesti, vaikka heillä ei virallista johtamisvastuuta siinä ole. No tuo 4 sitten, jaettu vastuu, nähdään kokonaisuus. Tämä tietysti liittyy myös mielenterveys- ja päihdekysymysten johtamiseen. Miten alueella siinä kunnassa nähdään se, että kuinka tärkeitä asioita nämä on. Ja rahapelaaminen tietenkin menee ehkäisystä hoitoon sinne sisään. Ja silloin ajatellaan, että se kuuluu kaikille. Siinä nyt pari tällaista nostoa laadusta, ehkä mitä meidän pitää miettiä tuota johtamista, mutta sitten ikään kuin siitä saatavuudesta. Mä oon vähän venyttänyt tätä palvelukäsitettä ja voisi puhua ehkäisyn puolella ehkä paremmin hyvistä käytännöistä tai toimivista toimintamalleista, mutta semmoiset, mistä ehkä suuri konsensus oli, nyt mä kaadun tämän pöntön kanssa, suuri konsensus oli kaikissa näissä haastatteluissa ja Webprovol-kyselyissä, että enemmän pitäisi tiedottaa, tehdä kansalaisvaikuttamista. Tällä hetkellä paikallisesti sen kansalaisvaikuttamisen tilan käyttävät peliyhtiöt. Toisin sanoen se markkinointiviestintä on melkein ainutta, mitä tehdään. Kyllä jotakin pistemäistä, silloin tällöin ehkä lehteen juttu tai jonkinlainen viesti siitä, että tämä haitta
puolikin on tässä mukana, mutta se, että miten se on systemaattista tai koordinoitua. Se voi olla osana ehkäisevää päihdetyötä. Siellä, missä pakkatoiminta on niin kuin vakiintunut, niin siellä nähtiin, että se voidaan kytkeä hyvin siihen. Tai sitten, mikä mä ajattelen, että näin sulle toisiansa pois, niin se, että osana palveluviestintää. Hirmu paljon enemmän meidän pitäisi viestiä niistä palveluista siellä. Tässä nyt kommenttina, että musta pitäisi toitottaa vähän joka puolella. Ja esimerkki siitä, että kun lehdessä oli juttu, niin 10 yhteydenottoa hoitopalveluihin siitä, että mitä sillä viestinnällä voidaan saavuttaa. No toinen sitten tuo tietäisi semmoisia kriteerejä. Tässä on varmaan analogia aika lailla alkoholiin, että me pystyttäisiin paikallisesti viestimään, että miten itse ikään kuin arvioit tätä ja nostamaan sitä yhteisön tietoisuutta. Ja sitten, että tuo seulonnan kysymys, mitä tässäkin nyt on jo tullut Helenan puheenvuorossa esimerkiksi, automaattisesti kuuluu siihen, että se vaan kysytään. No, tässä oli ehkä tuo ehkäisevän puoliton saatavuuden näkökulmasta sitten tuo hoito. Se, mikä tietysti on ilahduttavaa, että yhdessäkään näistä, tai tässä arviointiaineistossa, niin hoito ei ollut kenenkään, se, että hoitoa ei ole, niin ei noussut ongelmaksi. Tuossa on nyt tuommoinen äärikommentti, mutta mä halusin laittaa, kun se oli jotenkin niin voimaannuttavaa, että no se on vahvuus, että meillä on yksi paikka, mihin voi ohjata, kun havaitaan. Meillä A-klinikalle voi ohjata ja sitten on muutama ihminen, joka on käynyt täällä ryhmäohjaamisen koulutukset. Toisin sanoen, että valmiuksia ryhmänkin perustamiseen. Että meillä on enemmän mahdollisuuksia asioiden hoitamiseen, kun niitä hyödynnetään. Että se on varmaa ja meillä on tahtoa tehdä enemmän. Että tavallaan niin kuin se hämmennys hiukan siellä A-klinikoilla, yleensä nämä hoito näissäkin se on A-klinikoille keskittynyt, siitä, että asiakkaita on aika vähän. Et siinä tavallaan tietysti on yksi syy sille, miksi se saatavuus on hyvä, että asiakkaat ei syystä tai toisesta tule palveluihin. No, mikä sitten aiheuttaa kynnystä tai... Niin tämän arvioinnin pohjalta ja ehkä muuallakin on tullut tuo tiedollinen ja asenteellinen saavutettavuus. Meillä oli tässä myös pieniä kuntia mukana ja maaseutukuntia ja keskitettyjä palveluratkaisuja ja esimerkiksi välimatkat tai tämmöinen, niin kuin, nämä ei muodostunut, ne ei näyttäytynyt siinä aineistossa. Voi olla, että jos me olisi kysytty niitä erikseen, se olisi voinut tulla näkyviin. Mutta että yhteydenottoja tulee, mutta paikan päälle tulee tosi pieni prosentti. Palveluja pitäisi olla tarjolla helpommin, mitä se tarkoittaa. Ne ei saisi olla leimaavia. Se kokemus mulla on, että hoitoon ei kovin helposti tulla. Ja se terapeuttien kokemus myös, että tullaan huonossa kunnossa tai että toivottaisiin, että tultaisiin vähän aikaisemmin. Okei. Tässä nyt sitten jonkinlaisena tämmöisenä synteesinä tai yhteenvetona tästä miten paikallisesti pitäisi sitten tätä ehkäisystä hoitoon hoitaa, niin jollakin tavalla se näyttäytyy tällaisena systeemisenä kokonaisuutena, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Toisaalta, että me tarvittaisiin lisää laadukasta kansalaisvaikuttamista. Tuo laadukas on tuossa siksi, että olen ollut monessa kohti huolissani, niin yleensäkin meidän niin kuin viestinnästä tai ehkäisevän työn viestinnässä välillä, en tarkoita teholla siis, vaan tarkoitan alueilla ja kunnissa tai eri toimijoiden tekemänä, että näyttäisi siltä, että semmoinen yksilön vastuun korostaminen tässä rahapelikysymyksessäkin niin estää sitä hoitoon hakeutumista. Ihmiset ajattelevat, että tämä täytyy niin kuin omin konstein ratkaista. Mikä se olisi sit sitä laadukasta ja eettistä viestintää, niin se on meillä nyt tässä sillä tavalla mietinnässä ja miten se paikallisesti tehdään. Toisaalta niin kuin palveluista pitäisi kertoa. Ja se, että me tehtäisiin tätä yleistä ehkäisyä, vaikuttaa tietenkin asenteisiin ja toimintaan siellä palveluissa. Et samalla tavalla siellä on useimmiten ollaan kuntalaisia ja luetaan ja nähdään, jolloin se varhainen tuki ja sen toteuttaminen tulisi helpommaksi. Ja ehkä kun tuossa jossakin kohti oli se, että johdon pitäisi se minimia ja miettiä, että miten tästä tehdään niin kuin systemaattinen kokonaisuus, niin vaikuttaminen myös siihen. Toisaalta sitten hoitoon, jos me saadaan toimimaan tuo lyhyt tunnistaminen, puheeksi ottaminen, seulonta, niin silloin tietysti tarkoittaa sitä, että hoitoonkin tulisi enemmän ihmisiä. Me tehtiin tämmöinen
puhutaan rahapelaamisesta viikko tuolla Kokkolassa ja nimenomaan tavoitteena oli viestiä kansalaisille, ottaa yhtä aikaa puheeksi ja sitten oli sovittu hoitopuolen kanssa yhteiset käytännöt, että miten se olisi mahdollisimman helppoa se hoitoon ohjaaminen. Toisella paikalla taisi tulla 5, Saara ehkä muistaa paremmin, 5 hoitoon ohjausta. Et sillä tavalla niin kun paikallisesti kannattaisi vaikuttaa näihin kaikkiin tasoihin yhtä aikaa. Voisi ajatella ehkä noin teorialähtöisestikin, että sillä myös niin kun se työn vaikuttavuus lisääntyy. Mä oon hyvin aikataulussa. Sitten mennään entistä sekavampaan kuvaan. Tästä tietää, että mennään hetteikköisille vesille, mutta jonkun sanan sitten sanon. Olen tässä puhunut kuntien vastuusta ja nyt ollaan sitten menossa sellaiseen muutokseen, jossa sitten se kuntien rooli tässä kokonaisuudessa muuttuu kovin. Mä oon hyödyntänyt tässä nyt Sote 2020-hankkeen tämmöistä palvelumallinnusta. Erityisesti tätä on tarkasteltu asiakkaiden näkökulmasta ja tuohon vaan visioinut, saatte kommentoida tätä, ei tiedetä, onko tämä jo tänään vanha vai huomenna vanha, mutta niin kuin ajatusta siitä, että miten tuo rahapelaaminen, rahapelihaittojen ehkäisy ja hoito sitten voisi tässä sote-mallissa tai maakunnallisessa mallissa, mitä siinä pitäisi meidän kaikkien huolehtia, että pysyy mukana. Näyttää siltä, että tuo terveyden edistäminen ja hyvinvoinnin edistäminen jäisi sinne kuntien tehtäväksi. Ja silloin tietysti rahapelihaittoja, niin kuin suojaavien tekijöiden vahvistaminen ja riskitekijöiden poistaminen, niin olisi osa sitä kuntapolitiikkaa. Tiedetään niistä riskeistä, köyhyys, tekemättömyys, näihinhän vaikutetaan monella muulla asialla kuin sitten sote-palveluilla. Että minkälainen se siellä on. Toki se ei saisi irrota sitten tuosta sotesta se kuntien toiminta, vaan että lähipalveluina, mitä se sitten eri alueilla tarkoittaakin, lähipalvelu Helsingissä ja lähipalvelu pohjoisessa on kaksi hyvin eri asiaa, mutta kuitenkin tuohon olen nyt sitten laittanut tuon tunnistamisen puheeksioton ja lyhytohjauksen, että se tapahtuisi kaikissa palveluissa. Ja se on tuossa rajoilla, koska niin kuin täälläkin sanottiin, niin se pitäisi olla siellä nuorisotyössä ja koulumaailmassa ja pitäisi olla valmiuksia ikään kuin kohdata myös tätä asiaa. Sitten nuo seudulliset sote-palvelut, mitkä toki jo tälläkin hetkellä osittain on pienten paikkakuntien palvelut, ovat seudullisia, ne on yhteisissä järjestelmissä, niin sieltä pitäisi löytyä se avohoito. Tuokin on tuossa rajalla, koska isoissa kunnissa tietenkin se on lähipalveluna varmasti sijoitettuna ja vertaistuen myös sinne sitten sijoittanut. Ja sitten nuo laitoskuntoutus niin voi olla jopa jossakin maakunnassa, että tehdään niin kuin maakuntien välisenä yhteistyönä. 3 tuommoista harmaata nyt menee munkin näkökoetukselle. Tuossa noita nuolia, niin tuo sähköisten palveluiden ja asioinnin ja itsehoidon ikään kuin pysyminen koko ajan mukana tässä, mikä on, mä en tuossa näyttänyt, mutta tehtiin myös asiakas tämmöisiä profilointeja siinä meidän arvioinnissa ja tavallaan yksi polku on tämä, jota pitäisi myös aktiivisesti ja enemmän meidän kyetä markkinoimaan. Palveluohjauksen haaste on suuri, se pitää jollakin tavalla miettiä. Ja sitten tuo viimeinen on tuo yhteistyö, kunta, järjestöt, asiakkaat, sote, kuntalaiset, yritykset, ehkäisevän päihdetyön ja edistävän mielenterveystyön koordinaatio, onko se sitten seudullisesti järjestetty, niin siitä me ei kukaan vielä tiedetä. Mutta kiitoksia. Muistan istuneeni aika monesti seminaareissa, jossa juoksutetaan 1 100 asioita ja sitten rupeaa vähän harmittaa, että koska se keskustelu sitten tulee ja koska me oikein päästään ääneen ja olisi aika paljon tähänkin sanottavaa. Onneksi meillä on kohta kahvi, mutta tämä on tavallaan rakennettunut tällaiseksi kavalkaadiksi ja sitten me toivotaan, että se vuorovaikutus jatkuu. Jos edelleen on päivän polttavaa juuri tähän Minnan puheenvuoroon muilla kuin Sari Ilvosella, niin nyt on siihen mahdollisuus. Ja mä voin myös sanoa, että loput kirjeessä, se on aina lohdullinen, että sähköpostia saa laittaa. Hyvä. Corinne Björkenheim.
Kiitos Minna tuosta hyvästä puheenvuorosta. Eli mä työskentelen Peliklinikalla ja mä mietin tuota sun kuvaa tästä kohti maakunnallista sote-mallia. Niin mä mietin sitä Peliklinikan loppuraportissa silloin 2010-2014. Me todettiin, että olisi hyvä, että valtakunnallisesti olisi olemassa tällainen osaamiskeskus, joka keskittyisi rahapelihaittoihin. Että Peliklinikalla on valtava asiakasmäärä, joka on tuottanut kuvaa niin kuin suomalaisesta rahapelaamisesta ja pelaajan profiilista. Ja mä mietin tota kuvaa ja sitä osaamiskeskittymää, niin mitä sä ajattelet sitä? Mä ajattelen varmaan niin kuin säkin. Toi kuva voisi vielä jatkua sillä, että siinä tulisi nyt, jos niitä tulee niitä viisi aluetta. Ja sitten tässä ei näy tavallaan se valtakunnallinen, että mitä se tarkoittaisi suhteessa näihin maakuntakeskuksiin. Mutta erityisen hienoa, kun tosi paljon mietin sitä, että onko meillä maakuntia, jossa pystyttäisiin esimerkiksi keskittämään tämä hoito. Niin se riippuu niin paljon siitä asiakasvolyymistä, että pystytäänkö me tekemään sellaista erityispalvelua. Mutta tuo näkökulma olisi tärkeä, että silloin kun, jos me ei pystytä, jos se on osana mielenterveys- ja päihdepalveluja integroidusti, niin kuin tällä hetkellä, ja tällä hetkellä olisi eettisesti kestämätöntä tehdä jotain muuta, kun asiakasmäärät on niin pienet, että on vastattava siihen päihdetyön tarpeeseen, mutta että terapeutit on tälläkin hetkellä monet aika yksin siellä ne, jotka tekee, koska ja sitten jos ne jää asiakkuudet vähäiseksi, niin sitten semmoista tatsia ja rutiinia kuin se, että sä hoidat koko ajan. Niin ajattelisin, että olisi erityisen hienoa, jos Peliklinikka olisi tukemassa niin kuin, näitä toimijoita tuolla maakunnissa. Saara Longille vielä ihan lyhyt kommentti ja sitten jatketaan varsinaiseen kommenttipuheenvuoroon. Ole hyvä. Joo, ihan lyhkäisesti vain. Eli Keski-Pohjanmaalla meillä on sellainen tilanne, että meillä on sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio sellaisessa mallissa, että sairaanhoitopiirin kunnat on ulkoistanut nämä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut kuntayhtymälle, jota kovaa kyytiä rakennetaan. Ja samanaikaisesti meillä on päihdekeskusportti siellä, jossa kolmannen sektorin tuottaja Ventuskartano ry tuottaa selviämisvierotushoidon, avokuntoutuksen, nuoret aikuiset, laitoskuntoutuksen ja siellä on myös Peliklinikka. Ja semmoinen kymmenkunta peliasiakasta on avokuntoutuksessa vuosittain. Ja sitten meillä on ollut ensimmäinen tämmöinen laitoskuntoutuskurssi, jossa on ollut 3 peliasiakasta puhtaasti pelaajia. Ja nyt jännittävät hetket on siinä mielessä, että millä lailla tämä uusi kuntayhtymä Soite järjestää sitten nämä päihdehuollon palvelut. Ja sen verran voin kertoa, että päihdehuollon ja nämä riippuvuuspalvelut kuuluu sitten tänne perheiden palveluosastolle, jossa tällä hetkellä on sitten psykiatrian tulosalueen johtaja, joka vastaa siitä kokonaisuudesta. Ja kaikki nämä sopimukset, mitä on tehty kuntien kesken, niin ne nyt sitten katsotaan uusiksi tämän kuntayhtymän sisällä. Joo, ja näitä muutos, niin kuin virtoja, mitkä on valtakunnallisesti menossa, jotka koskettaa alueita, ja sitten mitkä on paikallisesti menossa, niin niitä on valtava määrä. Et siinä mielessä tämä on vähän riskaapeliä sanoa, että puhua kunnista jotenkin tällä tavalla, mutta nämä nyt oli sellaisia asioita, mitä tässä nostin. Mä sanoisin vielä tuosta teidän Peliklinikan profiloinnista, että on yksi nerokas tapa ikään kuin viestiä tai madaltaa kynnystä osallistua tai hakea rahapelaamiseen apua. Mut nyt kiitos. Nyt mä tulin vippaamassa pois täältä, että Ilvosen Sari pääsee ääneen.